biohuvimyllyä koskeva rakennus ja heidän mielestään kuulu tontille. Vuokrasopimuksen päättyessä vuokralaisella on velvollisuus kustannuksellaan purkaa ja kuljettaa teatterirakennus perustuksineen pois tontilta. Vuokralainen vastaa kaikista niistä yhteiskunnan hänelle asettamista velvoitteista. Uusi sopimus ei sisällä rakennuksen lunastusvelvollisuutta. Vuokra-ajaksi sovitaan 10 vuotta jatkuen 5 vuoden jaksoissa, mikäli molemmat sopijapuolet sitä kirjallisesti haluavat. Kyllä tämä maailma on ahneen persereikä. Ei se ilahuta köyhää, eikä meidän tyhmien tarvitse edes ajatella. Kuinka meidän lasten sitten käy? Elokuvateattereiden tulevaisuus on tietysti sillä tavalla pienten teattereiden ainakin vähän vaakalaudella nyt tämän digitalisoitumisen myötä, että monella pienellä paikkakunnalla ei ole enää mahdollisuutta digilaitteisiin, jos laitteet maksavat aika paljon. Tietysti elokuvasäätiö on kiitettävästi myöntänyt tukea näihin digihankkeisiin, mutta kyllähän filmin aika kaupallisessa mielessä alkaa auttamattomasti olla ohi. Että se on hyvä ja turvallinen formaatti, mutta koska se on tietyllä tavalla kallista, digitaalisen kopion kustannukset ovat huomattavasti pienemmät, niin tähän digitaalisen esittämiseen ollaan väkisin menemässä, että sille ei voida mitään. Laitteet maksavat vaan niin paljon, että se on ainoa ongelma, että koska käytettyä kalustoa ei vielä ole markkinoilla, mitä voidaan hyödyntää sitten pienissä paikoissa. Elokuvateatterilla on suuri merkitys mielestäni Raahelle ja Raahen seutukunnalle. Mä oon kuitenkin toiminut tässä 74 vuotta, eli se on aika kunnioitettava määrä, tai siis vuosimäärä tällaiselle rakennukselle, ja se on ollut jatkuvasti elokuvateatteri käytössä. Että tämä on suuri menetys jo sinänsä, jos tämä tästä poistuu. Ja nyt näyttäisi aika vakava uhkakuva olevan, että tämä ei tässä nyt marraskuun jälkeen sitten jatka toimintaansa. Ei, eihän sille voi mitään vahvemmille. Voi, että se on laki, että hei! Ei hitto! Horisonttia ei näy, ja maailma hukkuu ahneuteensa. Ja sotaahan me ei hävitä, sehän nyt on selvä juttu, että kyllähän tämä tämmöinen kiusanteko keljuttaa, että kun säätiö on itse sanonut, että on lain kuulijainen ja muutenkin niin hyviä tapoja noudattaa, niin kyllähän tässä hyvät tavat on aika kaukana, että törkeetähän tuo käytös on tommonen. Pitäisi ottaa säätiönkin henkilöiden järki kätteen tässä hommassa nyt ennen kuin on liian myöhäistä. Mutta mehän ei anneta koskaan periksi. Ei.